Anna mennä. Hyvä. Nyt on hyvä. Hyvä, Sami. Pidä. Yes. Yes, hyvä on. Hyvä on. Anna mennä. Tää sillä vaan. Pidä, Hyvä. pidä. Hyvä, Sami. Hyvä, Sami. Nyt pidä! Joo! Anna mennä. Nyt on rauha. Sen ei tarvi Sami. Yes! Yes! Oh! Vittu yes! Siistiä! Ei saatana! Maan kautta miten kova juttu. Ei vittu! Ei saakeli! Vittu miten hyvin meni oikeesti. Ei vittu! Pam. Kunnon paukutusta vaan. Se osui ihan päin helvettiin se 4. muuvi ja se oli niinku 3 sormella näin. Mietin, että niinku hyppäinkö alas. Sitten vaan jotenkin lähti niinku runtaa. Muistin, että vittu se huuhki vaan paikalle ja jatkaa sen. Joo. Vittu jes.